si le to pillat. Botti safka to venta, iski tää vaan kovempaa. Tätä ei osannu odottaa. Korona, korona, nuori korona flex. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontulox ja tervetuloa uuteen videopariin. Mua ottaa kirjaimellisesti päähän, koska video käsiteltiin. Ja eikös netti sillä päättää, että tämä muuttuu huonommaksi. Ja niin. Mua ottaa nyt päähän. Just se oli melkein jo YouTubeessa. Niin, mitä netti tekee? Hän niinku laittaa H plussaksi X. Kirjaimellisesti ketuttaa nytten. Mua vaan ketuttaa. Se. Niin. Hän. Sinne. Miksi sun pitää kiusata? Josko se olisi ollut 1% käsittelyssä. Niin mitä teki puhelimen netti? Se olisi ollut melkein jo valmis. Et. Kirjaimellisesti. Mutta päähän. Josko se olisi ollut niin valmis sen tulevaan videoon illalla, niin ei. Hän. Toi puhelimen netti on pöllystää. Kuuliste pöllystää. No. Ei voi mitään. Otta päähän. Et joo. Netti on niin vammanen. Ton puhelimen netti on vammanen. Et joo. No ei voi mitään auttaa muuta kuin kärsitään tänne niin kanssa ja. Mutta joo, se on moikka vaan. Joo. Kalliolla, kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu 1000 kiloa kukkaa mullan alla. Reppu de fani, ettei halu törmää tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.